Millaisia pusuja te tunnette? Helliä suukkoja? Intohimoisia suudelmia? Minä kerron, että on olemassa myös ujoja ja hieman pelokkaita pusuja. Se on niin kuin omassa huoneessaan paljon. Tämä haiskahtaa influencerilta. Kyllä. Vaikka rakastan huomiota, niin joskus jo sisimpääni hallitsee kalvavana epäilys siitä, etten ole kovin kuvauksellinen. Onneksi pusulla on sellainen ystävä, joka johdattaa hänet asioiden ja siltojen ylitse. Pusu nimittäin pelkää siltoja. Muistan elävästi, kuinka kerran puolivälissä siltaa jäädyin paikoilleni. Pelkää siltoja! Silloin ystäväni tarttui minuun. Sain sulkea silmäni ja luottaa, että hän vie minut sillan ylitse. Maailma, missä viihdyn, on maailma, jonka saan luoda itse. Siellä en pelkää mitään ja hallitsen asioita. En tarvitse kuin näppäimet ja paperia. Joskus nuo sanat paperilla muuttuvat toiminnaksi. Nyt pusut vaan kaikille. Sanat muuttuu toiminnaksi. Ai toiminnaksi? Niin, että elokuvia kirjoittaa jollekin toiselle. Elokuvia kirjoittaa. This was never the way I planned. Tosi hieno äänen väri. I got so brave, drink in hand, lost my discretion. It's not what I'm used to, just wanna try you on. I'm curious for you, got my attention. Wow. Hän on pusu!